En viitsi häiritä, mutta mikä juttu? Ai mä vai? Eikö Pilikille lähdi? Kato, kun syksyllä alkaa vedet viilenne, niin ahven tulee näiden lahtien perään, mutta kun ei ole vielä jäitä tullut, niin lähdin kokeilemaan, että se syö. Ja hei, Jasu Jikipilkillä. Jasu Jikipilkki on tämän näköinen kapistus. Elikkä siinä on jikipää, mikä on muotoiltu siten, että kun pilkkiä nyppää, niin se lähtee vähän niin kuin pikkukalan tavoin poukkoilemaan sitten karkuun. Tähän voidaan laittaa eri mallisia, erikokoisia jikejä ja sitten tänne alalenkkiin voidaan pikaisesti vaihtaa kolmihaarakoukku. Sitä ei tarvitse käyttää, mutta aika usein se on semmoisena hyvänä houkuttimena siellä. No nyt meille tulee paljon kyselyitä, että nämä on tehokkaita, mutta se ostamisen vaikeus. En mä tiedä minkälainen pää millekin kalalle ja mikä koukku on oikea mihinkin jikiin. Kiitoksia teidän kaikista asiakaspalautteista, me kuunnellaan. Nyt me on teidän avulla kehitetty yhdessä uudet tuotteet. Vastataan siihen kysymykseen, miten sen voisi aloittaa helposti. Tässä on vastaus. Elikkä pienemmät koot ahvenelle, siellä on eri kokoisia, eri painoisia pilkkijikipäitä sekä värikoukut. Isompi kuhalle, sieltä löytyy kaikki mahdollinen. Ja nyt kun sä mietit, että minkä kokoinen jiki mahtuu mihinkin koukkuun, niin ota screenshotti tuosta alapuolen tekstistä, siinä on taulukko. Mikä on oikea jikikoko mihinkin koukkukokoon? Ja toivottavasti se helpottaa sun hommaa sitten pilkkiellä ja sormeton kohmeessa. Nää voi myös niin sanotusti rakentaa valmiiksi kotona. Eli pistetään jikit valmiiksi tänne rasiaan. Ja nämä on pienet kompaktit, ne menee tämmöiseen taskuun. Ei tarvi ihan älyttömiä määriä sinne välttämättä sitä kalustoa kantaa. No näillä sitten pilkitään ihan normaali pilkkivavalla. Pistetään ahvenelle siiman paksuus 0,20 mm, kuhalle 0,30 mm, suoraan siiman päähän ja ei muuta kuin menoksi. Jos meet selkävesille ja siellä on syvempiä vesiä, etkä jaksa odottaa, niin yksi hyvä keino pistää tuo pilkkilätkän alle 30 sentin siimatapsilla tämä jikipää. Ahvenparvi tai kuha tulee katsomaan sitä lätkää, että mikä siellä pelmehtii, ei välttämättä kopauta tähän, vaan se näkee sen pienen jikin siellä alapuolella, niin sit viedään. Mä toivotan hei kireitä siimoja pilkkivesille. Nautitaan rauttista ilmasta ja pilkkijäät tulee ihan kohta. Itse asiassa Lapissa sitä on tehty jo ensimmäiset hurjapäät. Ollaan kumminkin varovaisia aina kun mennään jäille. Kaikkea hyvää. Morjens.